Tervehdys kaikille kansalaisille. Minä olen Jamie. Tervetuloa Sonic Colors joulukalenterin pariin. Viime jaksossa me käytiin luukut 2 tai kentät 2 ja 3 läpi. Ja sitten kun minä, kuten huomaatte varmaan, niin minä olen ehtinyt käydä jo aktit 4 ja 5 läpi. Kävi niin vitun paska juttu, että Elgato päätti taas olla aivan älytön kusipää, tai lähinnä tuo softa. En väitä, että laite on huono, väitän, että softa on paska. Niin se kusi tän nauhoituksen, että mä tein, keräsin, kuten näettekin, näitä kolikoita täältä. Mutta materiaali meni ihan vituiksi. Joten me pelataan nyt joka tapauksessa nämä luukut 4 ja 5 nyt vielä uudestaan. Mä en nyt vasta keskity keräämään niitä kolikoita, mitä mä nyt oon saanut tästä. Ja mä oon itse asiassa ehtinyt jo unohtaa, että mitä nämä oli nämä kentät. Ja okei, nyt mä muistan. Elikkä voin uskalta sanoa, että tämä neljäs kenttä on perseistä. Koska tässä on torni, mitä pitkin pitää kiivetä, ja se on perseistä. Mä en tykkää siitä. Ja mä grindaan nyt driftibonuksia. No ei ollut grindbonuksia, vaan driftibonuksia. Ja sitten tässä näkyy just niin tää torni, että mitä pitkin me lähdetään kiipeämään, niin. Ja unohdin, että voin jo unohtaa juttuja tästä kentästä, kun mitä tässä on. Mä yritän nyt mennä melkein sitä samaa reittiä kuin mitä mä aikaisemmin kävin, niin. Koska en mä muista, että täällä olisi mitään muita reittejä, mitä mä pääsisin. Tuollakin tommonen punainen rinkula, minkä voisi saada, mutta tuolla näkyy yksi punainen rinkula, minkä mä ehdin siis saada jo. Ja tonne sit kiivetään hissillä ja menee jopa paremmin, kun ei tarvi. Hetkinen. Mitäs täällä on? Nice. Saatiin jotain uutta tänne, kun raketti ja sitten punainen rinkula. Että tästä on hyötyä, kun tänne menee. Tästä ei. Mennään tästä näin. Kenttä lävihte. Viimeksi kun mä vedin tämän sillä epäonnistuneella kerralla, mä pääsin laaserilla tänne. Ja mä paransin mun ränkkiä nytten, kun mä pelasin tän uudestaan. Aha. Nopeudella pääsin tän läpi. Jeppoi! Menee hyvin. Yes. You know, as alien as this place is, there's something very Eggman-ish about it. I think he's transforming it somehow, making it part of his theme park. Attention guests, if you can hear this message, you are trespassing in an area still under renovation. If you are not a robot, please return to the main park areas and ignore anything evil you might have seen here. Thank you. It looks like the theme of his park is universal domination and the conquest of alien races. It's more than a theme, it's a reality. He's using them like some kind of living intergalactic gasoline. That's pretty low, even for a sleazeball like Eggman. Some displacement of indigenous aliens and destruction of natural resources may occur. Eggman Enterprises not responsible. You getting any of that? Yeah, they're totally freaked out. It sounds like they're in shock because of public transportation and a loony nurse. Oh no, wait, scratch that. They're in shock because of their planet's strange transformation and having been dragged across the universe. Well, I still can't believe he kidnapped a whole planet. How did somebody do that? They're saying it was either ice cream or a tractor beam. Yeah, well, I'm going to guess it wasn't ice cream shooting out of those generators. If it was, I would get one for back home. Dude, I'd get two. Now, if everyone will excuse me, I'm going to put a stop to these renovations. Menee paremmin kuin epäonnistuneella nauhoituksella. Ehkä hyvä, että se kusi. Joo, mutta jatketaan sitten tuonne aktiin 5. Ja itse asiassa mä voisin nyt tässä aktiin 5 aikana yrittää saada kysyttää jonkun hienon jouluaiheisen kysymyksen, kun kerran joulukalenterissa mennään, niin minun päivän joulukysymykseni voisi olla, että oletteko
pyytäneet joululahjoja. Ja jos olette, niin mitä olette pyytäneet? Ja uskotteko, että pukki ne tuo teille? Että mä tiedän, että todennäköisesti jotkut on silleen, että jyy, kyllä mä tiedän, että mun ei tiesi just. Mä toivon, että mun katsoissa hirveästi olisi niitä semmosia, jotka ei usko pukkiin. Koska joulupukki on semmonen, joka on aina oleva. Se joulupukki ei koskaan katoa tästä maailmasta. Pukki unohdetaan silloin, kun pukki unohdetaan. Ja pukkia, niin kauan kuin joulupukki, joku muistaa joulupukin, niin joulupukki ei koskaan unohdu. Joulupukki on aina olemassa. Väittäkää vihaajat, mitä väitätte. Niin tosiaan, päivän polttavat kysymykset. Mitä mieltä olette joulupukista? Ja mitä olette toivonut joululahjaksi? Listatkaa vaikka, jos olette useampia lahjoja toivonut, niin listatkaa vaikka 3. Mitä minä itse toivoisin? No, mä en itse asiassa tällä hetkellä ole toivo yhtään mitään. Mä oon periaatteessa saanut mun tärkeimmät joululahjat. Kyllä mä vaan tuun jotain mun perheeltä pyytää jotain mahdollisesti videopeliä tai jotain, mutta se on se, että tai niinku jotain juttuja tänne mun kämppään. Mutta mä oon jo periaatteessa saanut mun joululahjan, kun mulla on tuo kissanpentu Ninni tuolla kopassa nyt torkkumassa ja hän on täällä minun seurana ja näin, niin siinä on niinku se on niinku periaatteessa ainoa joululahja, mitä mä tähän asti niinku voin toivoa. Että ja niinku se, että mä saan niinku, ja nyt se tämä, että mä saan tehdä tätä joulukalenteria, tääkin on yksi joululahja, että mä niinku on hirveästi tosi paljon tykännyt siitä. Mä oon nyt näitä luukkuja katsellut niinku kommentteja, ja mä oon tosi paljon tykännyt siitä, että mitä ihmiset on tykännyt siitä, että mä teen joulukalenteria, että tää oikeesti merkitsee teille jotain, että mä teen tätä teille. Et jotkut on hirveän innoissaan siitä, että milloin tulee seuraava luukku, että mihin aikaan ja näin, niin periaatteessa tuotto on antanut mulle te katsojat, niin tuotta on antanut mulle jo yhden joululahjan kanssa. Mä en hirveästi niinku, tällä hetkellä mulla ei niinku oo mitään sellaista, mitä mä tosissaan toivoisin. Ehkä parikymmentä pakettia keissasuklaata, mutta niinku muuten. En mä tiedä. Musta on aivan mahtava tehdä tämä. Nyt niinku sanon näin 15 lukun kohdalla. Musta on aivan mahtava tehdä joulukalenteria teille. Mä toivon, että mä pääsen ensi vuonnakin tekemään teille joulukalenteri. Ja mahdollisesti vähän, vaikka joko tämänlainen tai sitten vähän erilainen meitä. Esimerkiksi Merkuri tekee, että hän pelaa jotain katsojien lahjoittamia pelejä päivittäin. Niin kuin joka päivä eri peli. Niin joko jotain sellaista sitten, tai sitten niin kuin just joku tämmöinen, että mä pelaan jonkun pelin, mikä on mulle hyvin rakas, niin pelaan sen läpi 2-4 päivässä. Ennen kuin mä rupean kauheasti nyt vetistelemään ja nyyhkyttää, koska mä oikeesti mulla kostuu silmät, kun mä oon miettinyt, miten paljon mä oon saanut nyt jo ennen joulua joululahjoja. Niin me mennään ensi kerralla aktit 6 ja sitten tuo bossi täältä alueelta. Ehkä tosiaan jos ette ole tajunnut vielä niin joulukalenterin kantava teema tai tämän läpipelun, että käymään aina 6. akti ja bossi samassa jaksossa lävitte. Mutta ensi kerran heiniä. Minä olen Tseimi. Me palaamme taas sitten seuraavalla kerralla. Se on morjens. Me mennään nyt alkuun.